Moi! Meikäläinenkin päätti nyt lähteä lomalle ja lainasin Kimmo Sasilta nämä purjehduskengätkin. Itse asiassa menen niin lomalle, että en edes osallistu perinteiseen Suomi-areenaan Porissa. Ja pyydänkin, että jos te näette siellä niitä mun tuttuja, niin kertokaa multa terveisiä. Mä meinaan pitää ihan oikeeta lomaa. Mä lähden Espanjaan. Siellä Fuengirolan ja Torremolinoksen välissä on semmoinen paikka kuin Benalmádena. Ja mä suosin Benalcusia lomakohteita, niin mä menen tietysti Benalmádenaan. Ja muista Benalcusista lomakohteista, muun muassa Benelux-maissa on käynyt, mutta Benin tasavalta Afrikassa, siellä on vielä käymättä, vaikka siellä on tämmöinen Villa Caro-niminen suomalainen kulttuuriinstituuttikin, missä presidentti Tarja Halonen aikanaan vieraili. Mutta on tosi upeeta jäädä lomalle näinä aikoina, koska juuri tuli uudet työttömyys- ja työllisyysluvut, jotka kertovat, että nykyinen hallitus on todellakin saavuttamassa työllisyystavoitteensa. Ollaan ensi vuonna pääsemässä 72% työllisyyteen, joka työllisyysaste oli hallituksen tavoite alusta saakka, mutta johon ei juuri kukaan tahtonut uskoa vielä pari vuotta sitten. Pakkohan se on sanoa, että ei se ole pelkästään hallituksen ansiota, että työllisyystavoite saavutetaan ja myös valtion talouden ja julkisen talouden tavoitteet tällä vaalikaudella saavutetaan, mutta kyllä hallituksen oikein tekemisellä on ollut myös oma merkitys siinä, että näin hyvin talous on mennyt. Palataan siihen. Moi! Tehdään Ben TV:tä. Kiitos samoin. Joo, hienot nämä Kimmo Sasin kengät ja mukavat jalassa. Tämä on muuten aika poikkeuksellista, että nykyinen hallitus tekemällä sellaista kokoomuslaista työn linjan politiikkaa on pystynyt saavuttamaan keskeiset talouspoliittiset tavoitteensa, koska kaikki hallitukset asettaa kunnianhimoisia talouspoliittisia tavoitteita ja hyvin harva onnistuu niihin pääsemään. Ei voi olla vertaamatta viime hallituskauteen, jossa me oltiin demareiden ja vihreiden kanssa. Silloin ei tullut 100 000 uutta työpaikkaa, valitettavasti tuli 100 000 uutta työtöntä. Ja totta tietysti on, että silloin ei saatu sellaista kansainvälistä vetoapua kuin tällä vaalikaudella, mutta totta on myös se, että kun silloin demareiden ja vihreiden vaatimuksesta julkista taloutta tasapainotettiin niin, että säästöjen vastapainoksi piti tehdä yhtä paljon veronkorotuksia, niin on ihan selvää, että veronkorotukset, varsinkin työnteko- ja yrittäjyyteen liittyvät veronkorotukset, on aikalaista myrkkyä taloudelle. Ja nämä veronkiristykset osaltaan vaikuttivat siihen, että hallituksen talouspoliittiset tavoitteet eivät alkuunkaan toteutuneet. Päivää! Onks noi makeita? Onks niissä riittävästi sokeria? No hyvä, saaks maistaa? No kiitos! No. Joo, tää on oikein hyvä, kiitos! Joo, hei hei! Tähän liittyen muuten on hyvä palata tähän päivään ja todeta, että kun demarit nyt esittää erilaisia miljardiluokan lupauksia eläkkeensaajille ja muillekin tahoille, ja kun he kertovat, että he rahoittavat nämä miljardimenonsa kiristämällä työnteon, yrittäjyyden, omistajuuden ja yritysten verotusta, niin eivätkö demarit vieläkään tajuu, että tällaiset veronkiristykset ovat myrkkyä talouden kasvulle ja sitä kautta tällaiset veronkiristykset ovat omiaan hidastamaan, eivät suinkaan nopeuttamaan talouden kasvua. Ja tämä hidastuva talouskasvu näkyy huonompana työllisyyskehityksenä ja näkyy monella muulla tavoin kielteisesti tietysti valtion talouteen. Hei, terve! Hei, joo, hei. Moi, hyvää kesää! Hei, säkin täällä, moi, hyvää kesää! Missä sä oot ollut? Mä en nähnyt sua täällä aamupäivällä. No, mun pitää päivittäin piipahtaa kuitenkin siellä eduskunnassa. Tietysti. No niin, mut kiva nähdä, kiva nähdä. Ihan nähtävää.